Hiipä hei täältä saunasta jälleen kerran. Pölinää saunassa olisi nyt ja mä ajattelin puhua siitä, että minkä takia minäkin teen välillä näitä hökäilöintivideoita, eli humalvun niin sanotusti live-lähetyksessä. Ja eihän siihen ole selkeää vastausta, mutta siinä on varmaan just se, niin kuin, että siinä on semmoinen yhteisöllisyys. Se on jännä juttu. Silloin kun haluaa olla siinä tietynlaisessa humalassa, tietynlaisessa kännissä, niin sitten tulee sellainen, niin kuin, että hei, mitä ihmisille kuuluu ja tälleen näin. Niin tämä livehän mahdollistaa niin kuin sellaisen yhteissysteemin, niin kuin sellaisen yhteisön rakentamisen, ja siellä sitten chatissa voidaan puhua keskenämme ja ottaa siinä samalla vähän alkkomahollia ja kuunnella musiikkia ja näin poispäin. Et niin kuin mun mielestä tämä on yksi mahtavin aspekti, miksi sitä tehdään. Siis mähän en itseäni kyllä laske hirveästi hökälöitsijäksi sinänsä, että se on nyt vaan niin kuin tämmöinen vitsiheitto, mutta niin kuin, kun kännissä ollaan, niin eihän niitä pitäisi sinänsä kyllä kuvata, mutta niin joskus siitä sattuu, tulee jotain hauskoja juttuja ja sit harmittaa, kun ei ollutkaan sitä kameraa, että no selvinpäin yleensä sitten vähän jo nolottaa ne videot, mutta sitten kun muistaa kuitenkin sen, että silloin ilolla on ollut tosi hauskaa, vaikka onkin tehnyt itsestään täysin pellen, mutta niin kuin, kivahan tuo on, hei. Että välillä tolleen, kun mäkin niin harvoin enää alkoholin kanssa läträän, siis todella harvoin. Ja nyt mä vähän halusin silleen ottaa vähän enemmän, että niinku olla oikeasti kännissä. Mä en muista, koska mä oon viimeksi ollut niinku kännissä. Siis oikeasti niinku tommosessa kunnossa, kun mä nyt viime striimissä olin. Ilmeisesti kiva on ollut. Mä muistan, että siellä kävi joku Jonnehan siellä kävi fanittamassa niin sanotusti. No mikä jottejahan, toi oli ihan hauska juttu. Joo. Ehkä se ei ollut hyvä, että me tultiin tuohon mun kämpälle. Mä en olisi pitänyt kaikkien olla niin kuin jossain tuolla ulkona, mutta se nyt meni vähän noin ja oli vähän tyhmä juttu, joo. Siis eihän mulla niinku, tämähän onkin hauskaa kans, että yleensä niinku mä tämmöisissä humaloissa tai tommosissa humaloissa, kun siinä videolla olin, niin en mä kotonani oo. Et en mä edes muista, mä en, niinku, en täällä asunnossa varmaan kertaakaan ollut niinku ympäripäissä. Itse asiassa olen. Kerran oli. Yhden kerran. Yksi kerta vain. Mutta joo. Ja silloinkin tuli video, mä söin silloin sitä jotain mustekalaa tai jotain, ja siitä tuli joku spesiaalivideo, se löytyy jostain videoarkistoista. Käykää etsimässä, se voi olla aika huvittava. Mutta mennään takas noihin tuohon striimintekoon. Siis mun striimithän ei nyt perustu siihen, että mä olisin kännissä koko ajan, että mä en tee tätä niinku rappiotupetusta kuitenkaan. Mä seuraan aktiivisesti kyllä niinku Teroa ja Upia, mutta en sen enempää niinku, että en mä oo siinä kohtaa niinku tee samanlaista sisältöä missään nimessä alat tekemään. Mutta joskus saattaa yllättäen tulla tommonen vähän hassumpi striimi, ja kyllähän toi niinku kiva on, että enkä yhtään kiellä sitä, etteikö nyt niinku esimerkiksi Teron toiminta olisi inspiroinut mua kokeilemaan että miltä se tuo taas tuntukaan, mutta ja kyllä niinku noissa humalakekkereissä, niin kyllähän niissä tulee video tai niinku kamera pyörimään tavallaan, että tulisi jotain hyviä juttuja ja julkaistaan sitten, että nythän mä teen tuonne semmoisen soittolistan alkoholilla osuutta asia, niin sinne mä laitan vuosien saatossa tällaisia tallenteita, jos siellä on muita ihmisiä, ne on kysynyt luvan ja kaikkea näin, että ne saa julkaista, mutta siis niinku, että sinne on tulossa kaikkea tommosia juttuja, siellä on tulossa ilmeisesti ehkä autolla ajelua Forssassa 2013 talvella. Ja se röökijuttuhan tuli jo, sekin on ollut tämmönen
juttu niin kuin pitkän aikaa, että sitä on hauska ollut katsella. Ja sitten nyt sinne ehkä on tulossa vielä viime hökälöintivideon vierailevan tähden maisteluvideo. Siis no okei, vierailevaa tähteä ei maisteta siinä, vaan siinä maistetaan, tai vieraileva tähti maistaa siinä alkoholijuomaa, ja se on hyvin hauska tämmönen makutestivideo kyllä, että se, toivottavasti me saadaan se teidänkin iloksi jossakin vaiheessa näkyviin. Joo. Mutta joo, en mä tiedä. Kun mulla tulee nyt näitä livejä varmaan enemmänkin, just jotain niinku tommosia kauppakävelyreissuja ja tämmösiä näin, niin niitä varmaan tulee, koska toihan on vallan kiva tapa tavallaan niinku, mä en oikein tiedä mitä, sehän tässä onkin, kun mä en oikein tiedä, että mitä se on, mutta siis tälleen kun mä nyt puhun kameralle, mikä tallentaa, niin eihän tässä oo sitä ollenkaan niinku, tässä on ehkä jopa vähän sellainen niinku, että miettii tarkemmin jotain sanomisiinsa tai jotain, vaikka se pitäisi olla toisinpäin, mutta niinku, sit kun se on live, niin sit sitä vaan niinku, se vaan menee. Niin ehkä se on just se semmoinen niinku vapaus ja semmoinen, ei tarvitse miettiä editointia eikä mitään, niin se on ehkä se yksi aspekti kanssa sitä kivaa, ja sit justiin tietenkin se, että oho, nyt tuli jo pari katsojaa ja nyt on 3, 4, 5 katsojaa ja sitten ne rupeaa puhumaan, niin sehän on niinku ihan mieletön juttu. Se, siitä mä niinku tykkään. Et sen mä oon huomannut myös näissä mun aikaisemmissakin liveissä, mitä on ollut, säätövideoita ja näitä, niin nehän tulee ne katsojat vasta sitten tavallaan niinku tallenteelta katsomaan. Et jos mä olen tajunnut jättää siihen tavallaan alkuliveen siinä, kun se tehdään YouTuben puolella, niin että se tallentaa sen, niin yleensä ne katsojathan tulee sitä kautta vasta sitten, että ne katsoo sen jälkilähetyksenä niin sanotusti. Mutta niin kuin ilmeisesti tämän mun hökälöintivideonkin, niin sitäkin oltiin katsottu, kun sitä katsottiin kai 89 tai 98, mä en nyt muista kummin päin ne numerot meni, mutta niin no jotain kuitenkin vajaa 100 ihmistä, jotka oli katsonut sen. Niin mä en nyt tiedä sitten, että tarkoittiko se niin kuin suora lähetystä vai jälkilähetystä. Että kummin se meni. Mutta kuitenkin, joo, mun videot lähinnä on tämmöistä niin kuin mun elämääni liittyviä juttuja, mutta ei niinkään vlogimaisia. Kun mä asun Jokiossa, niin ei täällä nyt, täällä niin kuin, ei täällä mitään maideita tehdä kyllä. Tää on sen verran tylsä paikka, että ei ole mitään kivoja juttuja, missä käydä ja näin. Mut sit tietenkin aina kun lähdetään johonkin, niin yritän tallennella juttuja ja tällä, että ja livejä tulee varmaan niinku just jotain koneen kasaamisjuttuja, että mä pistän vaan kameran pörräämään johonkin ja saatte sitten sinne, saatte katsella mun päivääni sillä tavalla sitten, että jos mulla on joku projekti, vaikka koneen kasauksia tai jotain muuta, niin mä teen ehkä ne jatkossa niinku suoraan livenä. Ja sit niistä mä voin itse sitten klippailla ja tehdä se edittiversio sitten. Mun niinku tätä kännäilyä, niin en mä tiedä, ei varmaan, kun mä en perkule, kun sitä ei tule enää juotua niin paljon. Joskus silloin tällöin niin harvoin, mutta en tiedä, joskus saattaa sitten tulla, joo. Mutta taas mä kysyn tätä ja usein saan vastauksia, yleensä sähköpostia, mikä on outoa. Mutta mitä te haluatte? Mitä te haluaisitte katsella tällä kanavalla? Siis kännäilyvideoita, mä uskon, että moni Jonne olisi silleen, niin kuin, että otahan niitä nyt, että kuppivideoita. Ei mä tiedä, kyllä niitä varmaan tulee jossain, no saa tulla. Että kyllähän niitä sitten tulee, kun on tullakseen. Että, mutta en mä niin kuin rupea tekemään sitä tosiaan semmoisella tahdilla kuin nämä meidän kaksi tupettaja, sankaria, upia, Tero, että ja minnekään tontsalinjalle en tosiaankaan ole lähdössä, että istun siinä 10 tuntia tuolissa ja juo viinaa. Joo, ei tuu onnistu, että tämä hökäle ei siihen kyllä lähde, se on varma. Ei pystyisi, ei perkulle pystyisi, ei millään. Siinä kohtaa pitää jotenkin hattua nostaa, että ukko pystyy tuommoiseen ihmeelliseen suoritukseen. Se istumisen määrä on ihan mieletön sillä äijällä. Mutta siis mulla oli itse asiassa, joo, en lopetakaan vielä, mulla oli yhdessä vaiheessa semmoinen tilanne,
oli Ustream, siis Ustream tämmönen, se on nykyään Intelin omistava tämmönen videoplatformimesto. Vähän niin kuin YouTube, ja siihen aikaan sinne pystyi tekemään liveä, niin mulla oli semmoinen niin kuin 12 tunnin live aina. Että oikeastaan kun mä tein töitä, niin mulla niin kuin kamera hyllyn päältä kuvasi tavallaan, niin kuin, se kuvasi, että missä mä, tai mitä mä tavallaan teen. Että siinä oli sen verran huono kamera silloin, että se ei niin kuin näytöstä ei saanut selvää. Siis mun tietokoneen näytöstä, niin se oli sitä pystyi niin kuin helposti silleen. Mutta siinä näki niin kuin mun tekemisiäni silleen, että siinä on koneella ja kuuntelen musiikkia ja työpuheluitakin kuului joskus. Mä en tiedä, mulla ei aina ollut audio, mutta se oli hassu, että se veti niin kuin moniin satoihin ihmisiin niin kuin kiinnosti se, että täällä on vaan nyt joku, joka on, että siinä usein näkyy niin kuin mun selkä ja niskaa. Mutta se oli niin kiinnostava juttu. Mä oon miettinyt, että mä jotain tällaista tekisin, että se kamera tosiaan laittaisi johonkin semmoiseen paikkaan, missä sitä mun tekemistä sitten voi seurailla, jos se on niin kiinnostavaa. Mutta kyllä jotain tämmöistä tehdään. Kyllä se striimi varmaan alkaa tässä olemaan, kun nyt on tullut näitä Streamlabsia ja OBSia ja tällaisia näin, että se on niinku periaatteessa niin kuin melko helppoa ja melko laadukastakin lähetystä niin kuin työkaluilla saisi aikaiseksi. Eihän se sisältö sitä välttämättä ole, mutta niin kuin kuitenkin. Joo, tämmönen juttu. Livejä tehdään kyllä. Se on, kyllä me se jossain vaiheessa sanoin meinaa, että en tee. Mutta kyllä se on semmoinen kiva juttu, kun siinä on se yhteisöllisyys justiin, niin saa niin kuin teidän kanssa niin sit keskusteltua. Et mä sitten teen, että jos mä teen tämmöisen, niin että mä laitan kanssa johonkin hyllyn päälle nurkkaa sen kameran, niin, niin sitähän mä en tavallaan näkisi sitä, tai jos mä vanhan puhelimenkin laittaisin, niin en näkisi sitä chattia, mutta nythän mä sitten voin aina pop-upata sitten sieltä YouTubesta tai mistä tahansa, missä mä nyt noita teenkään, että mikä se alusta on, mutta niin kuin, että se olisi sitten näkyvillä kyllä se chatti. Joo. Ehkä. Ja mutta mihin suuntaan mennään? Että kertokaa, että halutaanko enemmän sitä live-painotteista vai tehdäänkö ihan vaan videoita edelleen niin kuin enemmän? Että olisi kiva kuulla just sitä katsojakunnalta, että missä mennään tai niin kuin, että mihin suuntaan mennään. Että laitteetkin alkaa olla niin hyviä, että se on tosiaan, että se live olisi mahdollista, semmoinen pidempikin päivänkestoinen live. Niin miksikäs ei, että silloin kun asunnossa ei muita ole, niin miksei. Joo, no mutta joo, täältä tähän.